Joo, mä oon Tomi Lahtinen, Helsingissä syntynyt, nuori poika. Tunnetaan projekteista Stompa Beats, Cassis, Monotonisuus. Mä teen musaa, maalaile, elä. Nautin elämästä. Mun rootsit kuitenkin vaan menee siihen, että mä julkaisin vaan musaa SoundCloudiin, koska se oli tosi siistiä, että pääsi tapaa uusia frendejä ja ympäri maailmaa tälleen. Ja sitten tää omituinen musatyyli yhdisti meitä silleen. Vähän sanoisesti jopa ikävöllistä aikaa, kun oli siinä 17-vuotias ja oli niin semmoinen tosi vahva se SoundCloud-skene. Ja se musa pysyi tosi meidän piireissä. Me kaikki duunattiin, me kuunneltiin toista musaa ja fiilattiin sitä ja tehtiin yhteistyötä. Me vedettiin musiikkia kaikista eniten me oltiin vaan musadikkareita. Kun meitä myös jakoi se, että me samplettiin musaa, niin me aina etittiin niitä kaikista obscureja artisteja Brasiliasta ja Afrikasta ja sille Aasiasta. No mistä ikinä niitä kolkasta niitä löytyy, kun olisi ollut hyvä soundi, niin me varmaan samplettiin sua, ja omanlaatuinen. Ja sitten ne jaettiin sitten ihmisten kanssa. Se kuitenkin perimmäistä oli vasta musadikkausta. Niin sen takia se on vaikea sille luokitella, että mitä musaa me tehtiin, koska me samplettiin ihan kaikenlaista. Sille ei ollut mitään väliä, mitä genreä se oli tavallaan. Mut sit kun se alkoi mennä sit se ulkopuolelle, koska et sä koskaan kuvitella, että tämmönen musa kiinnostaisi jengiä. Koska silloin, kun mä olin nuori, niin just silleen jengi fiilasi tosi paljon sitä festivaali-elektronista musiikkia, mikä oli hyvin massiivista tälleen. Ja ei meistä ketään sille kuvitellut, että me tehdään tätä duuniksi tai mitään. Ja sit se sit lähti laukalle siitä sitten parin vuoden jälkeen. Ja sit mä olin jostain syystä siinä aallon päällä tavallaan. Ja nyt se vaan jatkuu silleen, että kuitenkin niin moni silleen just media kirjoittaa tästä tavallaan niin paljon, että tää on tää uusi fenooma. Et silleen, nyt on yhtäkkiä nämä streamit tullut ylös ja tälleen, näin mainitaan pari tämmöstä tosi suurta kanavaa. Tästä tää lähti ja se jotenkin on tosi väärin silleen, koska tätä juttua on niin monta vuotta. Tosi tärkeitä tekijöitä silleen. Ja ne ei saa mitään mainioa. Ja se on vaan tosi väärin tavallaan, että tosi pari iso firmaa hyötyy tästä musiikista, mitä monet on kantanut mukanaan. Ja tässä on paljon historiaa ja mä en usko, että se ei uutisoidaan tarpeeksi. Jos sä oot uusi tällä genrelle, niin mene SoundCloudiin, etin näitä tyyppejä. Me ei vaan katsoa, ketä mä seuraan, koska siellä on paljon vanhoja tekijöitä silleen, ketä on ollut SoundCloudissa aktiivisen 2010 jo. Ja ne on ne tyypit, jotka mua inspiroi. Ne ei ole palannut ehkä, jotkut on kadonnut, mutta niiden musiikki on vielä siellä. Ja se on siinä näkee hyvin paljon sen eron silleen, mitä nykyään luupataan silleen jossain Spotifyssa, mitä me silloin duunattiin silleen 5, 7, 10 vuotta sitten. Et paljon siinä oli intohimoa ja kun me oltiin niin epävarmoja, että mitä se oli tavallaan, niin ei ollut mitään rajoitteita. Et just Mexican, Green Lama, DBAs, Slow Mo, CSD, Fusoscope, Kollektiivi, Paxico. Näitä on monia silleen, tää on jos haluaa vaan oikeasti syventyä, niin sitä kyllä löytyy silleen. Mullakin voi koodaa sinänsä Instagramissa ja mä todellakin voin jakaa tätä, koska mä kuitenkin vaan kasvoin sen kanssa. Mä oon tavallaan intohimoinen siitä. Et just monet tykkää nimetä inspiraatioksi J Dillat ja Premierit ja tälleen. Nekin sitä ysärit silleen Slamvillaket ja Rootsit ja tälleen. Mitä nyt beatmusa, mitä kauan se on ollut? Hip-hophan se synnytti. Ei se todellakaan mikään uusi juttu. Se vaan aina saa uuden elämän uudella nimellä sillä ja sitten se aikaiset junnut löytää sen ja laittaa oman spinnin siihen. Mikä on sinänsä vitu siistiä. Niin se musiikki jatkaa elämistä. Mut mä uskon, että musiikki on vaan pitkään jatkumaa tavallaan. Tietenkin on niitä askeleita ja vaiheita tälleen näin, mut ketä tietää mitä seuraavaksi tulee tapahtumaan.